Mitä vinkkejä sinulla olisi uuden asian oppimiseen? Kokeile rohkeasti. Ei ole väliä, vaikka ensin menisi pieleen. Yrität uudestaan. Aloitin toissa syksynä tällainen hyvinkin aikuisena ensimmäistä kertaa tanssiharrastuksen. Pelotti ihan jäätävästi. Parkkipaikalta meinasin vielä kääntyä takaisin. Ajattelin, että kaikki muut on tosi taitavia ja mä en osaa yhtään mitään. Ja se on hauskinta ikinä. Koskaan en lopeta enää tanssimista nyt, kun sen vihdoinkin uskalsin aloittaa. Eli uskalla. Harjoittele, harjoittele ja harjoittele. No ehkä sitä, että tulee uteliaana ja rentona paikalle. Niin siitä se kaikki järjestyy. Pidä mielesi avoimena. Juttele muiden kanssa. Mieti, miten voit hyödyntää sitä omassa elämässä. No, ensin mutustellaan ja katsotaan, että onko siinä jotain, mitä jo ehkä valmiiksi osaan, joku pieni palanen, ja sitten sen vanhan päälle lähdetään rakentamaan. Ja lohdutuksena kaikille, että sitten kun 1000 kertaa toistaa, niin kyllä se siitä sitten alkaa menemään. Pitää olla aikaa, malttia ja rauhallisesti, ja ei tarvitse olla heti valmis. Et pilkkomalla ja rauhoittamalla ja keskittymällä niin yleensä kaikki oppii